Tämä on 10 senttiä kertaa 10 senttiä tuolla. Tämä on 12 senttiä nyt korkeaa tämä. Joo, siellä näkyy tuota, kyllä täytyy saada se yhden. Jos katsoo tuota tuumoria tuossa, niin se on tuossa. Sitten tuo kammio tuossa puolella. Sieltä keskiviiva menee tuossa ja se on tuossa. Mitähän tuossa olisi heitto? Mitä heitto? Se heittää tämän pari senttiä. Siis sivulta. Se voi olla se, että se anturi ei ole ihan nyt.